Mihin nämä joutsenet on matkalla? Näyttävät laskeutuvan pellolle, jossa näyttää olla sadoittain muitakin lintuja. Ja siinä ne Suomen kansallislinnut pikkusen peseytyy lentomatkan jälkeen. Olen siis noin 400 metrin päässä tulivasta pellosta. Zoomataan lähemmäs ja katsotaan, keitä siellä liikkuu. Hanhien mekastus kuuluu tänne kauas asti. Siellä on valko-otsaisia tundrahanhia ja sitten otsakilvettömiä metsähanhia. Ne ovat tulleet lepäämään ja tankkaamaan tulivalle pellolle. Joukosta löytyy myös yksi yksinäinen kurki. Se erottuu vaalean harmaana ruskeiden hanhien joukosta. Joukossa seikkailee myös sinisorsia, ja vihreät päät erottuu pellosta. Myös muutama kanadanhanhi. Kaukaa saapuu vielä lisää hanhia. Jätän hanhet laskeutumaan pellolle. Pian niiden aika on noustattaa siiville ja matka jatkuu kohti Jäämeren rannikkoa. Todennäköisesti suurin osa näistä matkustaa Venäjän puolelle. Reissu on vasta puolessa välissä niiden osalta.